Tänään käytiin Slummikylissä. Yksi taisi olla Nadezhda, oliko? Ehkä se oikein meni. Tarkoittaa toivoa. Toivoa, ja mikä on tosi kuvaava sana ja nimi sille kaupungille. Ja, oikeastaan tosi monia ajatuksia tuli tänään, kun siellä tosiaan vierailtiin. Ja päällimmäisenä, niin kun sai seurata sitä paikallisten työtä siellä kentällä, niin se on valtava siunaus nähdä se, että miten niin kuin Jumala toimii ja on nostanut pastoreita sinne huolehtimaan ja paimentamaan näitä kyläläisiä. Ja ensiarvoisen tärkeää on just ollut se, että heillä on se henkilökohtainen suhde niihin ihmisiin. Koska sielläkin, että kun me kokoonnuttiin, niin pastori itse oli se, joka kutsui ja oli käynyt kutsumassa henkilökohtaisesti nämä äidit lapsineen sinne. Ja he tuli sinne. Niin, et kävi kutsumassa nimeltä, niin kuin Jeesus meitä jokaista on itse kutsunut, niin hän teki samalla tavalla, että kutsui sinne. Ja tuskinpa olisi tullut, jos joku meistä olisi mennyt sieltä huutelemaan, että hei, tulkaas tänne. Että olisi ehkä herättänyt niin kuin ihmetystä, mutta siellä kun on henkilökohtainen suhde, niin siinä on valtava, niin kuin, on helppo lähteä mukaan ja tulla. Sitten oikeastaan, niin, mitä haluaisin, niin kuin, oikeastaan tässä haluan ehkä sellaisen myös sanoa, että se eka paikka, missä mentiin, niin tuli muuten tässä vaan mieleen siitä rukouksen voimasta ja jotenkin siitä Jumalan suunnitelmasta, mihin Jumala jokaista meitä kutsuu ja missä me jokainen voi olla osallisena ja osa Jumalan suunnitelmia. Nimittäin tämä pastori siinä ensimmäisessä Slummikylässä, mihin mentiin, niin kertoi, että hänellä itsellä oli ollut tämmöinen unelma tämmöisestä ruokakaupasta siihen yhteen tilaan, mikä oli heidän perheomistuksessa. Ja hänen isä oli pastori. Ja pastori isällä oli vähän erilaiset sitten ajatukset myöskin tästä tilan käytön suhteen. Ja hän ei ollut kertonut tälle yhdelle pojistaan sitten, tai siis ei kellekään, siitä suunnitelmasta ja ajatuksesta, minkä oli rukouksessa vienyt Jumalalle. Ja tämä pastori isän rukouksissa, niin hän oli rukoillut sitä ja toivonut ja kokenut, oli tämmöinen näky, että tämä tila, joka heidän perheen omistuksessa oli, niin voisi olla sitten toimia tämmöisenä seurakuntatilana, kirkkona sitten. Ja mä muistan, että menikö niin, että poika sitten jossakin vaiheessa lunasti tai osti, enkä muuta ole ihan varma, että oliko se heidän omistuksessa, mutta kuitenkin, niin poika sitten osti tämän tilan ja hän oli taas ajatellut, että tästä tilasta tosiaan tulisi, hänen unelmalla, että ruokakauppa tulisi siihen. Ja tämä pastori kuvasi ihanalla hauskalla tavalla myös sitä, että hänen isänsä unelma oli suurempi kuin hänen unelma. Ja sitten hän myöskin sanoi sitä, että hänen isänsä rukoukset olivat voimallisemmat kuin hänen rukouksensa. Ja jos siinä, mitä hänenkin puheesta välittyi, niin nehän on ollut niin kuin Jumalan mielen mukaisia enemmän. Että siellä myöskin viedään sitä evankeliumia, mikä on sen pastori-isän sydämellä ollut. Ja sitten tämä pastori-isä, niin hänhän sitten oli sydänkohtauksen, oli saanut ja sitten menehtynyt siihen, mutta tämä pastori kertoi, että hän oli nähnyt unen, ja jos oikein siinä ymmärsin, niin Jumala oli hänelle puhunut siinä unessa, että se tila, joka hänellä on, niin joko niin, että hänen isänsä sitten jatkaa sitä, isä ei ollut vielä, oli kai sairaalassa ehkä ollut siinä vaiheessa, että isänsä jatkaa sitten sitä joka tarkoittaa, niin kuin tämä oli covidin aikaa vielä, että tämä poika joutui sairaalaan ja häntä sitten hoidettiin tai seurattiin siellä. Ja hän tosiaan, Jumala ilmestyi hänelle unessa ja puhui, että joko sä oot sinä tai sitten hänen isä, kuka siinä sitten jatkaa. Ja hän sitten päätti, että hän antaa sen tilan sitten tälle isälle, tai niin kuin siitä tulee kirkkorakennus sitten siitä tilasta, että se otetaan siihen käyttöön ja hän lähti sitten, oli kuulijainen Jumalalle tässä. Mutta oikeastaan se, mitä käytiin porukallakin läpi ja ihmeteltiin, oli se, että kun Jumalalla on siis joku suunnitelma, niin Jumala vie sen myöskin
päätökseensä ja katsoo, että se myöskin toteutuu. Et puhuu ihmisille ja antaa meidän ihmisten olla mukana joko hänen suunnitelmissa tai sitten me ei olla mukana hänen suunnitelmissa. Ja jos me halutaan olla mukana vaikka Mission Possiblein työssä ja tukemassa sitä, niin me voidaan osallistua monin tavoin. Että yksi on tämä äitiyspakkausprojekti, mihin voi lähteä mukaan vapaaehtoiseksi. Voi olla lahjoittamassa myöskin, mutta että se riippuu meistä, halutaanko me itse olla mukana Jumalan suunnitelmassa. Täällä on, kun paikan päällä on kuullut ja nähnyt, niin tämä on valtava Jumalan suunnitelma ja kukaan ei missään maassa eikä kukaan ihminen yksin pystyisi tekemään tätä työtä yksin. Tämä on niin valtava Jumalan suunnitelma, että se tarvii lisää työmiehiä kentälle ja myös sut on kutsuttu mukaan, jos sä itse haluat tulla. Että Jumala ottaa avosylin vastaan uusia työntekijöitä ja tuu myöskin mukaan, jos haluat tulla osaksi Jumalan mahtavaa suunnitelmaa.